Tervetuloa. Mä omasta puolestani tervetuloa ihan Desukoniin. Ja ennen kaikkea te tulitte tätä katsomaan, että niin kuin esimerkiksi avajaisia, mistä olen ihan otettu. Olen Niko Korhonen. Mulla ei ole mitään niin kuin varsinaista asiantuntija-alaa JoJo'ssa tai edes animessa, mangassa tai muuten tässä harrastajakulttuurissa. Mutta mä tykkään aika paljon JoJo'sta. Ja mun mielestä se on yksi omalla kohdalla merkittävimpiä manga-sarjoja. Ja aloitetaan sitten vaan. Eli JoJo's Bizarre Adventure. Käsi ylös, kuinka moni on lukenut sitä. Kuinka moni on, varmaan onko kaikki kuullut siitä. Joo, eli varmaan kaikille niin kuin tulee ensimmäisenä mieleen, kun puhutaan JoJo's Bizarre Adventureista, niin internetistä tuttu ora, vry, muda, kaikki muut tämmöiset setit. Ja JoJo's Bizarre Adventurehan on nimenomaan näiden kantaisä. Mutta toinen asia, mikä siinä, yleensä ihmiset niinku on edes niinku jollain tasolla tietää, niin on se semmoinen tietty tyyli, mikä niinku, no nimenomaan se visuaalinen tyyli, mikä on niinku kaikista niinku näkyvin osa sitä koko diiliä. Ja erityisesti siinä yleensä pistää ensimmäisenä mieleen, että miksi noin hahmot pukeutuu noin? Tässä niinku esimerkiksi niinku melkein esitellään jo jotain kriittisiä paikkoja, että herra asusteissa. Ja se pukeutuu tällä vähän niin kuin, minun voin melkein puhua jostain tietynlaisesta barokkimaisesta gangura-tyylistä, kun sillä on niin paljon kamaa, kaikenlaista pientä tilpehööriä päällä. Ja ehkä siitä sitten tulee semmoinen niin kuin fiilis, että se on vähän tällainen fabulous-tyyppi. Ja miksei, fabulous voi olla oikein hyvä voimavara myös shonenin maailmassa. Toinen, mistä niin kuin yleensä puhutaan, ensimmäisenä ne, jotka niin kuin on JoJo'ta lukenut tai ees niin jotain kuullut siitä, niin on semmoinen niin tämä populaarikulttuurin ja erityisesti musiikin tämä vaikutus siihen sarjaan. Ja sitä niin kuin, ei ole niin vaikea vetää semmoista niin johtopäätöstä, että se on niin hyvin tämmöisen niin glam rockin ja muuten tämmöisen niin 70-80-90-luvun rock'n'roll hengen, jolloin niin miehet oli heroinilaihoja ja pukeutuvat niukasti ja olivat muutenkin hyvin fabulousia. Niin ei ole vaikea vetää sitä johtopäätöstä, että sillä olisi ehkä ollut vaikutusta asiaan. Ja sitten ehkä kolmantena, tai ehkä, mutta ei tietenkään pienimpänä asiana, niin tulee mieleen nämä standit, mistä mä niin kuin puhun vielä myöhemmin vähän lisää. Mutta käytännössä niin kuin se on koko sarjan se juttu, mistä niin kuin se tunnetaan, siis niin kuin shonenina. Ja se on sitten yleensä se, mistä niin kuin ihmiset myös ehkä tykkää siitä sitten sen toiminnan kautta. Ja no mä aloitan niin esittelemään ihan taiteilijaa itse. Eli Hirohiko Araki, JoJo'n luoja, syntyi 60-luvulla tällaiseen hyvin perusperheeseen. Hänen isänsä oli toimistotyöntekijä, äiti oli kotiäiti ja hänellä oli kaksi siskoa, jotka oli identtiset kaksoset, nuoremmat siskot. Ja hänen niin kuin haastatteluissa kertonut elämästään vähän silleen, siihen sävyyn, että hän on ollut vähän tämmöinen yksinäinen tapaus, että hän vietti paljon aikaa yksin huoneessaan lukien taidekirjoja ja 70-luvun mangaa. Ja ehkä sitä kautta niin kun, hänellä oli paljon aikaa niin kun miettiä omaa tyyliään. Ja nimenomaan se kaikenlaiset niin kun taidekirjat, niin kun, nyt puhutaan, kun mä puhun taidekirjoista, niin mä nyt puhun niin kun klassisesta taiteesta, Italian suurimmat taiteilijat ja varmaan niin kuin vaikea hakea sitä Leonardo da Vinci, Michelangelo ja kaikkea muuta. Mä en rupea niitä nimittelemään, mutta silleen, niin kuin se, kuitenkin se klassinen taiteen tyyli oli hänelle tärkeää. Ja nimenomaan se inspiroi häntä sitten tekemään jo niin kuin lapsena sarjakuvia. Ja lukio mennessä, tai niin kuin mä käänsin sen englanninkielisestä käännöksestä japanilaisesta haastattelusta, niin, että high school, first year, niin hän tosiaan silloin jo alkoi niin kuin lähettää tähän niin kuin tämmöiseen hyvin perus tulevia sarjakuvalegendoja
tyyppisen tarinan mukaisesti, ja että hän niin hyvin nuorella iällä rupesi piirtämään ja lähetti sitten niitä sarjakuvia, mutta yksikään niistä ei mennyt läpi. Niin hän sitten tosiaan tämä ensimmäinen julkaistu työ, Buso Poker, eli vapaasti käännettynä englanniksi pokeria aseilla, oli tämmöinen hänen ensimmäinen julkaistu työ. Ja hänen oman kertomuksensa mukaan hän tosiaan kulutti siihen sielun varoja aika roimasti, koska hän niin vetäisi ensinnäkin ihan vaan all-nighterin piirtäen sitä, semmoisen, niin mikä se on yleensä perus semmoinen 20 sivun tarina. Teki sen valmiiksi asti ja sitten se lähti heti aamusta sitten tuonne Tokioon 5 tunnin junamatkalla. Sitten esittelee sitä sitten näille kustantamoille. Ja hän sitten päin tuonne Shueishan kustantamoon, koska sen aikainen isoin julkaisija Shogakukan oli hänen mielestään liian iso, pelottava talo. Ja hän sitten päätyi tähän pienempään Shueishan. Hän ehkä sitä kertoo ehkä jotain vielä sitten, että hän niin sitä koomisuudesta lähinnä vaan, että sitten se kuitenkin tapasi niin siellä jonkun niin japanlaiseksi hyvin pitkän tämmöisen editorin sitten, joka sitten lähti hänen tarinaansa arvioimaan. Se on vaan niin yksityiskohta siinä, mutta lopulta tosiaan hän teki sitten 5 päivässä tämän Buso Pokerin loppuun asti, että hän tosiaan sai siitä niin kovaa kritiikkiä, että joka ikisellä sivulla oli jotain vikaa. Mutta hän sitten tosiaan teki sitten 5 päivässä sen loppuun ja sitten voitti tuo kunnioitun Tezuka Awardsin kakkossijan. Onko se, mä muistan, sillä oli joku oma titteli sillä kakkossijalla, että se ei varmasti ole 1, 2, 3, vaan että niinku paras sarjakuva, merkitsevin tyyli ja niin edelleen. Että oliko se sitten se merkitsevin tyyli. Mutta tähän tosiaan 80-luvulta eteenpäin. Sitten julkaisi sitten muutamia lyhytkestoisia sarjoja, joista niin merkittävimpiä ehkä tuo Virginia Niyoroshiku ja Magic Boy BT. Ja Magic Boy BT on sellainen sarja, josta niin useimmat tämmöiset 70-luvulla lapsuutta viettäneet japanilaiset niin tuntee Arakin ennen JoJota, että ne niin ajatteli siitä aina silleen, että tämä oli meidän mielestä tosi kova sarja. Ja se on käytännössä vähän niin kuin mitä mä niinku oon lyhyen summarin kautta lukenut siitä, että se on vähän niin kuin toi Detective Conan, mutta mystisillä voimilla. Ja se on ehkä semmoinen teema, mikä sitä näkyy eteenpäinkin Arakin töissä, tää mystiikka. Mähän sanon inspiraatioikseen niin kuin 80-luvun niin kuin silleen haastattelusta, joka on tehty tässä 2000-luvulla, niin tosiaan inspiraatioikseen 80-luvun taiteen, länsimaiset piirustustekniikkaat ja niin kuin aikaisemmin mainittu klassiset taiteilijat ja taide yleensäkin. Ja no, 80-luvun taide nyt näkyy ihan varmasti siinä kaikessa. Et mä puhun lisää siitä tyylistä ehkä tässä niin kuin aikana, mutta niille, jotka ei ole tuttu, niin mä koitan selittää silleen, että miksi on merkitsevä tyyli. Ehkä muutenkin. Joo. Mennään eteenpäin. No, tässä nyt on lähinnä vain julkaisulistaa silleen, että se on aika niin kuin yhden asian mies kuitenkin ollut tuosta niin 80-luvulta eteenpäin. JoJo alkoi 87 ja se on tähän päivään asti melkein niin kuin keskeytyksettä jatkunut. Että hän on niin kuin ollut aika ahkera sen kanssa. Ja sitä on nyt tullut joku yli 100 kirjaa, kun se jatkuu nykyään tällä Steel Ball Run-nimikkeellä. Ja hän on myös tehnyt muutamia tämmöisiä one-shotteja tuossa niin kuin JoJon aikana. Mä en rupea noita nimiä luettelemaan tästä nyt, koska te voitte itse lukeekin ne. Ja oikeastaan sen lisäksi, että ainoastaan JoJon ulkopuolella tehnyt lisää JoJo spin-offeja tästä omasta hahmostaan Rohan Kishibestä, joka esitellään yhdessä vaiheessa JoJo Saagaa, joka on hänen oma alter egonsa siinä universumissa, jolla on omia seikkailuita ja aika kova jätkä sekin. Ja tosiaan 2009 oli sitten tämmöinen Ranskan Louvren taidemuseossa järjestettiin tällainen sarjakuvanäyttely, ja Araki oli yksi näistä taiteilijoista, joita pyydettiin tekemään niin kuin originaalia taidetta tätä näyttelyä varten. Että siellä oli esittäjällä sitten hänen niin kuin näyttelyä varten piirtämiään
näitä alkuperäisiä, miskä niitä sanotaan, niitä painolevyjä, millä niin kuin painetaan sarjakuvat. Että ne on niin kuin loppuun asti vietyä ennen kuin ne pistää painokoneesta ulos. Niin sellaisia niin kuin originaaliteoksia kuitenkin esitteli siellä, joka sitten nämä sarjakuva, joka niistä syntyi, niin julkaistiin tässä niin kuin keväällä sekä niin kuin ranskan että japanin kielellä. Ja se on, mä en ole